Joo, mulla on tosiaan, nyt on tuolla elokuva-imurointi menossa. Elokuva-imurointi on siellä menossa, niin kaavakohan tuohon menis. Ehkä kun puoli tuntia mennä, niin se pitää sitten valmis olla. Ja kun sitä näytön kautta se on paljon nopeampi imuroja, että se tullaan vähän niinku semmoista niin sanottua ilmayhteyttä pitkin tulloa. Hyvää päivää! Se on sunnuntai! Päivää taas! Päivää! Hyvä! Sielläpä sitä olla! Hengissä vieläkin! Vieläkin porskutetta ja... Vielä on pamera koira! Pamela koira on tiellä. Bruno ja Tahvo on muualla käymässä. Emänän kesän lähtevät muualla käymään. Sillä on Pamelalla ollut jalka vähän tuossa kippeni. Jalka on ollut vähän kippeni, niin pitää levätä. Se kun etuvanhuus tulee yksi. Niin se vanhuus tulee yksi. Paljonko se Pamela, oliko se 7 jo? 7-vuotias Tanskan tokki, niin. Iso mörsty. Perkele. Pitääpäs lähteä viemään pyykkiä. Pyykkiä lähteä viemään koneeseen ja tuota... Siinä on vähän tuota... Mitäs tämä on? Sultan. Kestävä liukuvuori. Tämä on ihan hyvä liukuvuori, tämä Sultan. Kyllä se tuommoisessa pitkissä naitisessiossa, niin sieltä on tuossa liukuvuoretta oltava. Oltava, että tuota, en mä pilluja kyrpäkippäs. Mullahan tuossa kerran meni tosiaan, niin mullahan tuossa yksi päivä meni, niin nussittiin niin saatanasti, niin tämmöisesti päivä ja näin tuli höylättyä, niin vittu terskampia turpos saatana kuin tennispallo. Semmos ihan pallos turpos. Se niin hinkkas kuule, niin se on kyllä ihan punainen ja saatana, ihan meni terskampia turpeeseen ja tänne ei pillu omat nestet, riitä jos ruvetaan tuntikaupalla höylämään ja useamman kerran päivässä, niin siinä saattaa mennä terska kipeäksi. Joo, tämmönen puhelin tuli hommattua, elikkä se on Huawei Honor 6. Siinä etu- ja takapuoli lasia, kumpikki, ihan siistin näköinen puhelin ja tota... Pientumma Full HD-näyttö on 5 mega etukamera, takakamera on 13 megaan Full HD-videokuvasta on mitäs muuta. Sitten 16 gigaa on nyt itsessään tässä tätä tallennustillo. Saa laajennettua 64 gigaa asti. 8-ytiminen prosessori. Tässä puhelimessa tuli muistikortti ja sitten tuo SIM-kortti, niin tullut tähän tänne. Tähän puhelimeen niinku kylykki. Oon kyllä tykännyt tästä puhelimesta, että voi tuossa myöhemmin jättää peliä koetta mitään. Tässä itse puhelimessa ei oo tiellä, ei oo missään mitään nappia. Sitten tätä tiellä on, ne on tiellä näytössä on sitten nämä kaikki tuota pallunapit sun muut ja näin niin. Tämmösen suojakuoren sitten. Tämmöisessä suojakuoressa mulla se on sitten niin... Minä olisin tämän halunnut semmosen niinku lompakkomallisen. Missä se niinku... Ei gigantissa ollut, vitun paska gigantissa ollut, niin... Tämmösen mä oon, että mä niinku tähän Honoriin suunniteltu ihan. Tämä kotelo. Niin... Minähän sitä mikähän vitun ei sitten tämä on suunniteltu, kun eihän tämä... Tämä ei niinku pysy kiinni tämä koko vitun kanssa. Että se noin niinku... Ja mikäs vitun kotelo se tämmönen on? Ja tämä maksoi niinku saatana 24 € tämä vitun lätyyskä. Tämmönen vitun lätyyskä. Se itse asiassa... Se olisi niinku se lompakkokotelo ollut vittu halavempi, mutta kun niitä ei ollut sillä saatanan gigantissa, niitä tullut myöhemmin, kyllä minun on se ostettava. Se oli 19 €. Niin 24 € tästä vitun lätyyskästä saatana tämmöisestä.
joka saatana edes pysy, eihän tämä edes kiinni mene. Mikä tämä nyt on? Mikä tässä nyt on tämä homman nimi? Tässä on tämmönen vitu ikkuna, tuosta näkee tulee. Mitä vittu, mitä vehkeitä nämä on? Tämmönen saatana ikkuna on tässä. Mitä vittua? Tästä mukaan näkee jonkun vitun kello. Ei, helvetti saatana. Sitten mitä netistäkin lukenut hyviä arvostelua ja sanonut tuo puhelin, niin sen perusteella oikeastaan ostin. Ostin, että kahteli ensin netistä, että minkälaisen ostas. Niin tähänpä sitten päädyin jo. Näin pois pää. Pitää jossain vaiheessa testata sitten sitä videokamerata. Että minkälainen on ja näin. Niin. Ihan yksinkertaista peliä on tässä pelillä, niin tässä pitää vittu tuohon saatanan korri heittää tämä paperi. Paperipalanen tuonne roskakorille. Tuossa on tuuleti. Tuossa se näyttää sitten nuulella, paliko se vittu entiin ja vittu tuonne nyt. No ei! Yksinkertaisesti nyt idea se, että montako kertaa saa putke. 14 kertaa on minun ennätys tällä hetkellä.